Jolla me käydään läpi Suomen historian tuhoisimmat räjähdysonnettomuudet, ja nämä nyt ei ole tapahtunut sodassa, vaan ihan rauhan aikana. Lähdetään ihan ensimmäiseksi tällä videolla tutkimaan aika tuoretta tapausta vuodelta 2006. Tuolla maanantai-aamuna 24.4. kello 8.31 Espoon Friisilän pientaloalueella tapahtuu valtava räjähdys, joka vaurioitti kymmeniä taloja ja aiheutti yhteensä 10 ihmisen loukkaantumisen. Toi onnettomuus sattui rakennustyömaalla, jossa suoritettiin tämmöisiä louhintatöitä uudelle tämmöiselle omakotitaloalueelle. Ongelma oli tuolloin kuorma-auto, joka oli peruutettuna vain 1,5 metrin päähän laatikosta, jossa säilytettiin noin 30 kilogrammaa dynamiittia, jota siis oli käytetty ton alueella olevan kallion räjäyttämiseen. Homma meni niin, että kun räjäytykset oli tehty, niin kuorma-auton vieressä oleva tämmöinen kaivinkone nosteli niitä louhittuja kiven järkeleitä sinne kuorma-auton lavalle. Onnettomuushetkellä kuorma-auton kuljettajan ja kaivinkoneen kuljettajan lisäksi panostaja ja hänen apulaisensa seisoi noin 6-10 metrin etäisyydellä tuosta räjähdelaatikosta ja poraaja työskenteli sen kuorma-auton toisella puolella. Lopulta onnettomuuden sitten aiheutti yksi tällainen suuri kiven lohkare, jolta oltiin nostamassa sinne kuorma-auton lavalle. Tämä suuri kivi lipsahti kuitenkin auton reunan yli ja putosi ton räjähdelaatikon päälle, jonka seurauksena ne dynamiitit sitten räjähti välittömästi. Paineallon seurauksena kuorma-auton syttyi tuleen ja koko työmaa meni sekunneissa ihan täysin pirstaleiksi. Kyse oli niin voimakkaasta räjähdyksestä, että se tuntui selvästi koko naapurustossa. Pelastusyksiköt tietysti hälytettiin nopeasti paikalle ja ensimmäisenä tehtävänä olikin eristää ja evakuoida toi alue, sillä kukaan ei tässä vaiheessa vielä tiennyt, oliko siellä kenties vielä lisää näitä räjähteitä. Uusia räjähdyksiä ei kuitenkaan onneksi sattunut. 3 lähialueen taloa vaurioitui pahasti ja kaikkinensa 34 taloa kärsi ainakin jonkinlaisista vahingoista. Ihmeellistä kyllä kukaan ei kuollut. Vakavimmin tuossa räjähdyksessä loukkaantui toi kuorma-auton kuljettaja ja kaikkinensa 10 ihmistä sai eriasteisia vammoja. Muuten seuraukset oli kyllä monille ihmisille traagiset, nimittäin monien kodit oli nyt vaurioituneet niin pahasti, että he joutuivat lähteen pitkäksi aikaa evakkoon. Mä luin jostain, että pisimmillään jotkut ihmiset joutuivat olemaan poissa kodistaan jopa vuoden ajan. Onnettomuustutkintakeskus totesi sitten myöhemmin, että syy ei ollut pelkässä huonossa onnessa. Räjähteitä oli nimittäin säilytetty ihan väärässä paikassa ja liian lähellä sitä työmaan varsinaista toimintaa. Lisäksi niitä ei ollut merkitty kunnolla eikä työmaan tarkastuksesta pidetty mitään tämmöisiä asianmukaisia pöytäkirjoja. Kaiken kaikkiaan kyseessä oli siis vakavat turvallisuuspuutteet. Joulukuussa 2008 Espoon käräjäoikeus tuomitsi panostajan 3 kuukauden ehdolliseen vankeuteen. Häntä syytettiin yleisvaaran tuottamisesta, vammantuottamuksista ja työturvallisuusrikoksesta. Ton räjäytystyön johtajalle määrättiin puolestaan 20 päiväsakkoa. Rahalliset korvaukset nousi luonnollisesti hyvin suuriksi. 2 räjähdystöistä vastannutta yritystä ja toi panostaja määrättiin maksamaan yli 230 000 euron korvaukset. Tämän lisäksi vakuutusyhtiöt kattoi lopulta vahinkoja yli 1 000 000 eurolla. Juttu eteni lopulta myös hovioikeuteen, joka kuitenkin piti ton käräjäoikeuden tuomion sellaisenaan voimassa. Musta tästä Friisilän räjähdyksestä tekee aika poikkeuksellinen se, että se ei tapahtunut missään armeijan varikolla tai teollisuuslaitoksessa, niin kuin monet muut seuraavaksi tällä videolla käsiteltävät tapaukset. Siirrytään seuraavaksi vuoden 1937 kesään ja yhteen koko Helsingin historian kuumottavimmista päivistä. Perjantaina 9. päivä heinäkuuta Helsingin Vallisaaressa tapahtui nimittäin valtava räjähdysonnettomuus, joka näkyy ja ennen kaikkea kuuluu koko pääkaupungissa. Sen arvellaan saaneen alkuunsa siitä, että rannikkotykistön taistelupanoksia käsiteltiin varomattomasti. Jos mä nyt käsitin oikein, niin tuolloin jokin isku tai kolahdus synnytti kipinän, joka sitten sytytti nämä panokset ja käynnisti tämän räjähdysten sarjan. Jo ensimmäinen räjähdys jyrisi niin voimakkaasti, että paineaalto huojutti seinää töölössä asti ja erottaen toimistoissa raappaukset putoili katosta. Tuolloin Suomen linnassa oli käynnissä tämmöinen merivoimien vuosipäivän paraati ja siihen osallistuneet sotilaat luuli ensin, että kyseessä oli tämmöiset kunnialaukaukset. Pian kuitenkin taivalta alkoi sataa kiviä ja muuta räjähdysromua, joten sotilaat ymmärsi, että kyse oli nyt ehkä jostain ihan muusta. Vallisaaressa tilanne oli muuttunut nopeasti myös painajaismaiseksi. Tulipalo levisi varastosta toiselle ja räjähdyksiä kuului jatkuvasti
jatkuvasti koko ton päivän ajan. Saaressa olleet ihmiset yritti pelastautua parhaan kykynsä mukaan. Osa yritti syöksyä veneisiin, kun taas sitten toiset päätyi uimaan läheiseen Kuninkaansaareen ja sitten tonne Suomenlinnaan. Aika pysäyttävä oli kertomus erästä naisesta, joka oli onnistunut uimaan Suomenlinnaan 1,5-vuotias lapsi mukanaan. Toi ei varmaan ollut mikään kovinkaan helppo tehtävä. Koko ton päivän kovin räjähdys sattui, kun syvyyspommeja sisältänyt varasto tuhoutui. Tuossa varastossa oli peräti 12 tonnia ammuksia ja niiden räjähdyksestä aiheutunut paineaalto oli luonnollisesti aivan käsittämättömän suuri. Sen seurauksena puita kaatui kuin jättiläisviikatteella ja rakennukset kaatui kuin korttitalo. Jotain räjähdyksen voimasta kertoo se, että sirpaleita lensi aina kaivopuistoon ja Katajanokalle asti. Tämän kaltainen traaginen tapahtuma kiinnosti tietysti valtavasti ihmisiä, jotka sitten kerääntykin rannoille kattoon tätä hyvin pelottavaa näytöstä. Samaan aikaan veneet toi Kauppatalin rantaan kymmeniä loukkaantuneita, joita sitten paikalle kutsutut ambulanssit kuljetti eteenpäin. Pelastustyöt ei myöskään olleet ihan sieltä helpoimmasta päästä. Työ oli nimittäin hidasta, sillä palomiehet ja paikalle älytetyt sotilaat joutu kerta toisensa jälkeen siirtyy suojaan, kun näitä uusia räjähdyksiä tapahtui. Vielä seuraavankin päivän aamuna kuultiin näitä räjähdyksiä, kun jälkisammutuksessa käytetty kylmä vesi osui tulikuumiin ammuksiin ja sai osan niistä sitten laukeamaan. Lopulta tuossa turmassa kuoli 12 ihmistä ja kymmeniä loukkaantui. Tuhoalue oli niin pahasti myllerretty, että esimerkiksi lastauslaiturille johtava tie ja rata oli kokonaan kadonneet. Onnettomuuden uhrit haudattiin myöhemmin Suomenlinnaan Piperin puiston viereen ja kyseessä oli paikka, josta Vallisaareen oli ihan tämmöinen selkeä näkymä. Myöhemmin vuonna 1951 siihen sitten pystytettiin myös onnettomuuden uhrien muistomerkki. Matkataan seuraavaksi Tornioon ja vuoden 1945 heinäkuuhun. Lapin sotahan oli vain muutama kuukautta aikaisemmin päättynyt ja pohjoisesta oli kertynyt valtavat määrät sotasaalista. Jos muuten Lapin sota kiinnostaa sua enemmän, niin mä oon tehnyt siitä ihan oman videon niin kuin kaikista muistakin Suomen sodista. Joka tapauksessa tuonne Tornion rautatieaseman lähelle oli nyt koottu varastoksi kokonainen alue, jota alettiin pian kutsua nimellä Pikku-Berliini. Nimi tuli siitä, että siellä lui valtava määrä saksalaisten jättämää sotakalustoa, siis aseita, granaatteja, miinoja ja panssarin torjunta-ammuksia. Käytännössä koko alue muistutti tämmöistä sotilastarvikkeiden kaatopaikkaa. Heinäkuun 22. päivän iltana sotilaat oli alueella lastaamassa rautatievaunuihin granaatteja, tykistön ammuksia ja miinoja, jotka oli tarkoitus sitten viedä Ouluun. Toi paikka oli käytännössä vain 70 metrin päässä Tornion rautatieasemasta. 20:09 tapahtui sitten räjähdys, jota seurasi pian toinenkin. Taivaalla näkyi 2 valtavaa tuli- ja savupilaria, jotka nousi 200 metrin korkeuteen. Paineaallot tuntui tuolloin niin voimakkaina, että jopa Haaparannan puolella Ruotsissa talot terähteli ja ikkunoita särky. Tän lisäksi granaatit ja sirpaleet sinkoili ilmassa aiheuttaen torniolaisten ryntäyksen paikallisiin pommisuojiin. Myös tuolla Ruotsin puolella Haaparannassa poliisi joutui eristämään kokonaisia kortteleita, kun näitä sirpaleita lensi myös sinne rajan toiselle puolelle. Ammukset räjähteli taukoamatta 1,5 tunnin ajan ja tilannetta vaikeutti merkittävästi se, ettei palokuntalaiset voineet mennä lähellekään, koska alueella tapahtui koko ajan vaan uusia räjähdyksiä. Tulipaloa yritettiin sammuttaa puutavaran vaunujen takaa ja tuolloin ehkä olikin vähän onnea matkassa, koska se tuli ei koskaan päässyt leviämään siihen 60 metrin päässä olleeseen suureen ammusvarastoon. Jos näin olisi käynyt, niin tilanne olisi äitynyt nopeasti vielä huomattavasti pahemmaksi. Kun se paukesi sitten lopulta hiljeni, näky oli karmiva ja 8 ammusvaunua oli täysin tuhoutuneet. Raiteet ja ratapölkyt oli kadonneet jäljettömiin ja paikalla oli syntynyt valtavia kuoppia. Varsinaiseen asutukseen oli kuitenkin sen verran matkaa, että suurimmat vahingot kaupungissa jäi ikkunoihin, joita kyllä hajosi sitten useiden kilometrien säteellä. Kaiken kaikkiaan noiden räjähdysten seurauksena kuoli 16 suomalaista sotilasta. Paikalta löytyi myös 2 vakavasti loukkaantunutta, joista toinen kuoli seuraavana päivänä. Koska yksikään ensimmäisen räjähdyksen silminnäkijöistä ei kuitenkaan selvinnyt elossa, niin tarkkaa syytä noille räjähdyksille ei koskaan saatu selville. Todennäköisesti kyse oli kuitenkin ammuslaatikosta, joka oli saanut jonkinlaisen tämmöisen kovan kolauksen lastauksen aikana ja käynnistänyt sitten tämän tuhoisan ketjureaktion.
Raumalla koettiin marraskuussa 1947 yksi koko Suomen historian pahimmista teollisuusonnettomuuksista. Tämä onnettomuus tapahtui keskiviikkona 5. päivä marraskuuta 5:45 illalla Rauma-Raahe Oyn selluloosatehtaan valkaisuosastolla. Tuolloin yksi tehtaan 6 kloorisäiliöstä räjähti, jonka seurauksena ilmaan purkautui valtava pilvi myrkyllistä kloorikaasua. Pakko mainita tähän väliin, että kyse oli todellakin aika isosta säiliöstä, johon mahtui 25 tonnia tätä valkaisuprosessissa käytettyä nestemäistä klooria. Tuon räjähdyksen voimasta koko 3 kerroksen korkuinen tiilirakennus romahti kasaan ja sen vieressä ollut autovaja syttyi myös tuleen ja ton vajan mukana paloi myös 3 autoa. Tämän jälkeen klooria alkoi purkautua valtavalla paineella ilmaan ja se levisi sitten nopeasti kaikkialle tehdasalueelle. Työntekijät kyllä tiesi, kuinka vaarallista aineesta oli kysymys, mutta valitettavasti monellakaan heistä ei ollut mitään kunnollista pakoreittiä. Niinpä ensimmäiset uhrit löytyi jo muutaman minuutin sisällä räjähdyksestä ja pelkästään ton valkaisuosaston läheisyydessä kuoli pian toistakymmentä työntekijää. Kaasu levisi nopeasti myös viereiseen kuitulevytehtaaseen, missä 5 ihmistä menehtyi. Lisäksi myrkytysoireita saaneita löydettiin pitkin tehdasalueita jopa kilometrien päästä. Kaiken kaikkiaan onnettomuudessa kuoli 19 ihmistä ja 44 sai vakavia vammoja. Uhrien joukossa oli muun muassa tehtaan työntekijöitä, mutta myös sivullisia, jotka joutuivat ton myrkyllisen kaasupilven alle. Tässäkin tapauksessa pelastustyöt oli äärimmäisen vaikeita. Rauman palokunta ja ambulanssit saapui pian paikalle, mutta toi kloorikaasun haju tuntui jo heti pelastustyöntekijöille nokassa siinä tehtaiden portilla. Palomiehet joutuikin eteneen kaasunaamari päässä ja suihkuttaa vettä suoraan kaasupilveen, jotta se saataisiin neutraloitua. Tuolloin koko Rauman alueelle annettiin tämmöinen suurpalohälytys ja pelastustoimiin hälytettiin ihmisiä kaikista mahdollisista paikoista. Samalla alettiin evakuoida myös tehtaan lähialueita ja ihmiset sijoitettiin Karin kansakouluun tämmöisiin hätämajoitustiloihin. Sairaaloihin kuljetettiin lähes 200 myrkytyksen saanutta ja potilaskapasiteetin loppuessa monia ihmisiä hoidettiin jopa vanhainkodeissa. Tähän tapaukseen tai oikeastaan ihmisten hoitometodeihin liittyy mun mielestä aika omituinen yksityiskohta. Nimittäin lääkkeeksi kloorimyrkytyksistä kärsiville annettiin mitäs muutakaan kuin maitoa ja viinaa. Poliisit toi jopa kaikki takavarikoidut viinat onnettomuuspaikalle, jotta niitä voitiin antaa lievistä oireista kärsiville. Myös Alkon paikallinen johtaja hälytettiin mieskuoran harjoituksista avaan liike, jotta lisää ilolientä saataisiin käyttöön. No, totuus kuitenkin on se, ettei alkoholi tai maito auta mitenkään tällaisissa kloorikaasun aiheuttamissa myrkytystiloissa. Mulle jäikin vähän ehkä epäselväksi, mistä uskomus niiden tehoon tuohon aikaan oikein sitten kumpus. No toi kloorikaasu ei myöskään ollut kohtalokasta vaan ihmisille, vaan myös suuri määrä eläimiä kärsi. Erityisen kurjasti kävi läheisessä tallissa olleille 12 hevoselle ja 20 lampaalle. Lampaat jouduttiin lopettaa heti ja 8 hevosta kuoli joko heti tai sitten pian ton onnettomuuden jälkeen. Tämän traagisen onnettomuuden syyksi epäiltiin, että se säiliö oli pumpattu liian täyteen kylmää ja juuri sinne paikalle kuljetettua klooria. Kun se kloori oli lämmennyt, paine oli sitten kasvanut ja lopulta säiliö oli revennyt. Lopullista varmuutta tähän ei kuitenkaan koskaan saatu ja joka tapauksessa kyse on Suomen historian tuhoisimmasta kemikaalionnettomuudesta. Oulussa koettiin tammikuun 9. päivän vastaisena yönä vuonna 1963 tapahtuma, joka tunnetaan nimellä Typen pamaus. Tuolloin vähän vaille 1 yöllä Typpi Oyn lannoitetehtaalla tapahtui valtava räjähdys ja räjähtänyt rakennus oli niin sanottu salpietarilaitos, eli tehdasalueen osa, jossa valmistettiin ammoniumnitraattia lannoitteiden raaka-aineeksi. Arviolta 10 tonnia sulaa ammoniumnitraattia räjähti yhdessä hetkessä ja 8-kerroksinen noin 40 metriä korkea salpietaritorni luhistui täysin maan tasalle. Tämän lisäksi vieressä ollut rakeistusosasto tuhoutui samalla. Valtava pamaus kuului ja ennen kaikkea tuntui ympäri Oulua. Moni oululainen muistaakin edelleen, miten he heräsivät keskellä yötä valtavaan jyrähdykseen ja taivaalla loimuttavaan punaiseen hohteeseen. Paineaalto rikkoi keskustassa ja Tuirassa yhteensä noin 1200 ikkunaruutua ja 100 suurta tämmöistä näyteikkunaa. Tiilen ja betonin kappaleita lensi kilometrien päähän ja räjähdys
rekisteröityin jopa Sodankylän tämmöisellä seismologisella asemalla. Aamulla näkökaupungissa oli kuin pommituksen jäljiltä. Kadut täynnä sirpaleita ja tämmöinen tiilipöly oli värennyt lumen ihan kellertäväksi. Onnettomuudessa kuoli 10 työntekijää ja toistakymmentä loukkaantui. Kaikkia näitä uhreja ei koskaan löydetty rauniosta, vaan osa jäi myös pysyvästi kadoksiin. Tutkimuksessa räjähdyksen syyksi ei koskaan löytynyt yhtä selkeää syytä. Arvioiden mukaan räjähdyksen taustalla oli monta tekijää samassa paketissa. Lisäaineita oli seoksessa liikaa, säiliön oli kertynyt kerrostumia, lämmityslaitteessa oli vikaa ja paine pääsi kasvamaan liian suureksi. Tätä tilannetta sitten pahensi entisestään se, että toi säiliö oli niin valtavan suuri. Sunnuntaina 20. tammikuuta järjestettiin uhrien siunaus Oulun tuomiokirkossa ja tuhannet ihmiset kerääntyi kadun varsille saattaen menehtyneitä viimeiselle matkalleen. Toi tehdas kuitenkin korjattiin hyvin nopeasti ja jo tammikuun lopulla tuotanto käynnistettiin uudelleen. Onnettomuuden seurauksena näitä tehtaan omia prosesseita oli kuitenkin muutettu turvallisemmiksi ja valvonta oli myös lisätty tuntuvasti. Hypätään seuraavaksi sitten Nastolaan ja elokuun 14. päivään vuonna 1965. Varhain aamulla tapahtui valtava räjähdysonnettomuus puolustusvoimien asevarikko 2, jota kutsuttiin myös Uudenkylän asevarikoksi. Kyseessä oli tommonen suuri varastoalue, jossa säilytettiin valtavia määriä ampumatarvikkeita ja räjähteitä. Ton varikon kallioon lohittu 7 tämmöistä varastoluolaa, joista 2 oli erityisen räjähdysherkkiä. Toisessa niistä oli yli 200 000 kiloa ruutia ja toisessa puolestaan noin 300 000 kiloa erilaisia räjähdysaineita. Onnettomuuspäivän aamu oli aika tämmöinen hiljainen ja suurin osa varusmiehistä ja lähistön asukkaista oli vielä nukkumassa. Kello 5.25 kuului ensin tämmöinen pienempi pamahdus, mutta hetkeä myöhemmin koko alue sitten räjähti. Luolat 6 ja 7 sortu täysin ja on arvioitu, että niiden sisällä ollut räjähdysvoima vastasi noin 100 tonnia TNTtä. Ei siis mikään ihme, että kiviä ja kallion lohkareita lensi kilometrien päähän. Esimerkiksi yksi tämmöinen 10-metrinen lohkare sinkoutui 800 metrin päähän ja upposi syvälle maahan kantahenkilökunnan asuinrakennuksen viereen. Ton talon seinät kärsi pahasti, mutta kun ihmeen kaupalla sisällä olleet ihmiset selvisi hengissä. Hengissä selvisi myös läheisen kasarmirakennuksen sisällä olleet ihmiset, vaikka toi itse rakennus tuhoutuikin kivisateessa kohtalaisen täydellisesti. Sen sijaan varikon läheisyydessä sijainneista 3 tämmöistä siviilitalosta 2 sortui osittain ja niiden alta löytyi 2 menehtynyttä. Lisäksi maantietä polkupyörällä ajanut nuori mies jäi kivisateen alle ja kuoli välittömästi. 4. uhri oli sitten vartiotornissa ollut varusmies, jonka ruumis löytyi vasta sitten myöhemmin näissä raivaustöissä. Kaiken kaikkiaan räjähdyksessä kuoli siis 4 ihmistä ja loukkaantuneita oli lähes 70, joista monet oli saaneet vammoja painaa-alusta, kivistä ja rikkoutuneista ikkunoista, sinkoutuneista näistä lasinpalasista. Maisemat tuolla varikolla oli myös niin kuin sodan jäljiltä. Terrikallion laki oli lentänyt ilmaan ja paikalle jäi 100 metriä leveä 30 metriä syvä tämmöinen kraatteri. Paineaalto kaatoi metsää 20-30 hehtaarin alueelta ja rikkoi ikkunoita jopa 4 kilometrin päästä. Pelastustyöt oli valtavat. Paikalle hälytettiin 10 paloautoja, satoja pelastajia, lääkäreitä ja sairasautoja. Varusmiehiä ja siviileitä evakuoitiin metsään. Osa löydettiin vasta tunteja myöhemmin kivien seasta ihan täysin sekavassa tilassa. Puolustusvoimat toi paikalle satoja miehiä ja sammutustyöt jatkuu vielä pitkään, sillä luolastoissa kyti tulipaloja viikkojen ajan. Lopulta ne saatiin hallintaan vasta, kun paikalle tuotiin erikoiskalustoa Tanskasta ja Ruotsista ja koko luolasto vaahdotettiin tämmöisellä sammutusvaahdolla. Tämänkään onnettomuuden syytä ei koskaan pystytty täysin varmasti selvittämään. On esitetty, että ruutti olisi voinut syttyä itsestään tai että katosta pudonnut kivi olisi osunut sitten näihin räjähdysaineisiin. Lopuksi mennään Lapualle ja patruunatehtaaseen. Vuosi on tässä tapauksessa 1976. Tuolloinhan sitten sattui Suomen rauhanajan tuhoisin räjähdysonnettomuus. Aamuvuoro oli juuri alkanut, kun patruunatehtaan Lataamon 2. tapahtui ihan järkyttävä ketjureaktio. Sekunneissa koko halli oli kirjaimellisesti maan tasalla. Paineaalto pyyhkäsi tehtaan yli, sytytti tulipaloja, sinkos betonia, tiiliä ja metallia joka suuntaan. Pelastusyksiköt oli perillä minuuteissa, mutta toi tuho oli jo tuossa vaiheessa niin suurta, että oikein mitään ei ollut tehtävissä. Tuossa onnettomuudessa kuoli 40 ihmistä ja 10 loukkaantui ja valtaosa uhreista oli perheellisiä naisia. Moni lapsi siis menetti äitinsä tuona kohtalokkaana aamuna. Tapahtuman seurauksena Seinäjoen keskussairaala asettiin katastrofivalmiuteen ja koko Suomi
Suomi hiljeni uutisten ääreen seuraan tätä hyvin poikkeuksellista tragediaa. Myös maan hallitus kutsuttiin hätäistuntoon saman päivän aikana. No minkä takia näin sitten kävi? Tutkijoiden mukaan lähtölaukaus syntyi patrunoita ruudittaneen tämmöisen robotin sisällä tämmöisessä hyvin ahtaassa annostelukohdassa. Täydellistä varmuutta syttymistä ei saatu, mutta selvää oli, että tuli pääsi eteneen ruutiullakolle ja aiheutti sitten valtavan räjähdyksen. Tuhot kasvoi niin suuriksi, koska samassa rakennuksessa tehtiin liian montaa tämmöistä vaarallista työvaihetta ja siellä säilytettiin myös poikkeuksellisen paljon tätä ruutia. Lisäksi tuossa hallissa oli heikko ilmanvaihto, jolloin hieno ruutipöly pääsi kertymään. Rakennusten välillä ei myöskään ollut riittäviä suojaetäyksiä tai maavalleja, joten paineaalto pääsi iskeen suoraan ympäristöön. Yhdessä nämä tekijät teki onnettomuudesta koko Suomen historian tuhoisimman räjähdyksen. Jos sä haluat nyt kuulla minuutti minuutilta, miten ton aamun tapahtumat eteni ja mikä tää robotti oikein oli ja mitä Lapuan patronatehtaan raunioista oikein lopulta löytyi, niin mä oon tehnyt siitä aikaisemmin ihan kokonaisen tupe-videon. Nähdään siis siellä tai jonkun muun mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.